FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi. Tästä loukkaantumisesta kärsinyt Andres Iniesta on nimetty Barcelonan 18 pelaajan ryhmään, joka kohtaa huomenna keskiviikkona Ekhelsean Camp Noulla mestarien liigan neljännesvälierien toisessa, ratkaisevassa osassa. Joukkueiden ensimmäinen kohtaaminen Stamford Bridgellä päättyi 1-1 tasapeliin. Iniesta, 33, sai lihasvamman reilu viikko sitten La Ligan kärkiottelussa Atletico Madridia vastaan, ja hän joutui jättämään kamppailun kesken. Konkaripelaajan epäiltiin alun perin viettävän sairastuvalla ainakin 3-4 viikkoa. Vielä ei ole tiedossa, onko Iniesta kunnossa aloittamaan ottelun, mutta vaikuttaisi siltä, että päävalmentaja Ernesto Valverde kykenee sentään ottamaan taiturin kentälle ainakin hätätilanteessa. Liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.